näin ressuin sen takia, että mä olin kuullut niin paljon hyvää tämän koulun ilmapiiristä. Ja se on niin totta. Kaikki on täällä tosi mukavia ja avoimia ja kaikille on tilaa täällä. Mä hain ressuun tällaisten mahdollisuuksien takia. Mä halusin hakea ressuun sen takia, koska koululla on hyvä maine. Opettajat on todella päteviä ja opetus on todella laadukasta. Ja mä halusin tulla ympäristöön, missä muutkin haluaa oppia ja porukka on samanhenkisiä. Kavereiden ja ystävien löytäminen ressusta on ollut vielä paljon helpompaa kuin mä ajattelin. Ressusta on mahdollista löytää mitä monipuolisempia ystäviä, joiden kanssa aika ei takuulla käy pitkäksi. Ja uusia tuttavuuksia löytyy koko ajan. Mä löysin ystäviä todella helposti. Jo ensimmäisenä päivänä mä tapasin mun parhaan ystävän. Ja mä tiesin, että hänen kanssaan tullaan olemaan parhaita kavereita koko loppuelämämme. Mä en tuntenut montaa ihmistä ennen kuin mä tulin ressuun sieltä, mut sit mä tutustuin siellä moneen uuteen hyvää tyyppiä ja sain paljon uusia kavereita. Mun mielestä ressussa on tosi hyvä opiskeluympäristö, koska kaikki saa oikeasti opiskella niin paljon kuin haluaa, tai sit niin vähän kuin haluaa. Ressun opiskeluympäristö on todella kannustava ja motivoiva, koska oppilaat haluaa oppia ja päästä eteenpäin. Mun mielestä ressu opiskeluympäristönä on oikeasti opettanut mulle, mitä sana motivoiva tarkoittaa. Jos sä oot kiinnostunut urheilusta, niin sua oikeasti tuetaan ja sä voit tehdä lyhyemmän lukkarin. Jos taas olet kiinnostunut oikeasti opiskelusta ja haluat ottaa ekstra kursseja, niin sekin on mahdollista. Monet opiskelijat on kyllä tavoitteellisia, itseni mukaan lukion, mutta lähinnä mennään vaan niitä omia tavoitteita kohti, eikä sinänsä vertailla muihin. Ressun ilmapiiriä voisi kuvata tosi kannustavaksi. Opet välittää tosi paljon, mitä opiskelijoille oikeasti kuuluu, ja meidän hyvinvoinnin eteen tehdään tosi paljon töitä. Ressua voisi kuvailla sanoin arvostus. Rohkaiseva. Kunnianhimoinen. Yhteisöllinen. Eksentrinen. Valinnanvapaus. Monimuotoisuus. Menestys. Mahdollisuus.